en ole nähnyt taikaakaan pitkään aikaa, niin olisi ihan kiva. Moi. Ai niin, mun kaveri Veera on täällä. Moi. Hei, pysähtykää. Mennään. Huono olo. Hyvä syyttää joukset. Parempi, että sä menisit kuitenkin perheen. En vaan voi! Musta tuntuu, että sen kotona tapahtuu jotain, mitä se haluaa vältellä. Ette saa suottaa apua tai mä kuolen! Et pääse pakoon! Älä edes yritä! Onks siellä joku? Mitä? Kuka toi on? Juokse! Me nähtiin! Ai siis mikä? Voiko nyt oikeesti lukita kaikki ovet? Apua! Pistutteko mukana? Marjaa yksin! Ei meillä kannata hajaantua. Mennään vaan äkkiä hakemaan apuja. Sitten kaikki on ohi. Kuuleeko kukaan? Mä tiedän kuka sä oot. Päästä meidät pois. Nyt sinä blondi pidät sen turpas kiinni. Veera ja Taika ei ole tehnyt mitään. Te kuolette tänään. Päästä meidät pois! Mä oon odottanut tätä hetkeä niin pitkään, että mä en enää peräänny. Kosto on suloinen!